Petteri Lepistö. Jälleen yksi kausi Kiekkovelissä alkaa olemaan pikkuhiljaa taputeltuna. Kuinka sun mielestä joukkueen kausi on mennyt? No, joukkueen kausi on mennyt ihan hyvin, että ollaan tavoitteisiin päästy ja nyt sitten karsitaan kakkoskivaripaikasta tai ollaan jo mukana siinä. Että ihan hyvin on mennyt. Kyllä. Kuinka sun oma kausi on omasta mielestä mennyt? No, oma kausi on mennyt omasta mielestä kyllä ihan hyvin, että pisteitä tullut ja puolustettu ja taisteltu lokolle. Eipä siinä oikein muuta erikoista. Kyllä, se on oikein hyvä. Kuinka tuossa kauden päätöspeli tulevana lauantaina Kurikas, tuttua vastustaa Kurikan Ryhtiä vastaan, niin millä eväillä kyseisen peliin? No, lähdetään perinteisellä oman pään pelillä ja nöyrällä asenteella ja eipä siinä oikein muuta. Tuttu ja turvallinen Kurikka, että tiukka ja viihdyttävää peliä tulossa. Kyllä, tästä ollaan kaikki samaa mieltä. Mitä haluaisit tähän loppuun vielä sanoa terveisiä Kiekkovelien faneille? Kiitos kaikille, jotka on käynyt katsomassa ja tervetuloa ensi kaudella seuraamaan jälleen Kiekkovelien taistelua jääkiekkorintamalla. Ei mitään. Kiitos ja tsemppiä vielä lauantain peliin. Joo, kiitos. No niin, Juho Heikkilä. Ensimmäinen kausi Kiekkovelien edustuksessa. Miltä tuntuu lähteä tämmöisen mullilauman mukaan nuorimmaisena pelaajana? No, mukavaa on ollut tulla mukaan ja hyvin otettu vastaan. Ja eipä tässä mitään hirveästi pahempia källejäkään ole joutunut ottaa vastaan. Mukavaa on tullut pelaamaan. Kyllä, se on mukava kuulla. Kuinka sun mielestä oma kausi on mennyt? No, kausi lähti vähän tökkien, kun on ollut vähän taukoa tästä pelaamisesta, mutta pikkuhiljaa päässyt parempaan kuntoon. Ja ihan hyvin on mennyt nyt loppua kohti. Kyllä. Tässä alkaa kausi tosiaan olemaan ihan päätöksestä. Viikonloppuna on kauden päätöspeli Kurikan Ryhtiä vastaan. Tai millä eväillä kyseiseen peliin lähdet? No, oman pään kautta lähdetään varmaan siinä kolmosentterin roolissa taas, että oma pää puhtaana ja tehoja sitten jos tarvitaan. Kyllä. Mitäs haluaisit vielä tähän loppuun sanoa terveisiä Kiekkovelien runsasväkiselle fanijoukolle? Ei muuta kuin ensi kauden alusta taas hallille katsoa pelejä. Kyllä. Ei mitään. Kiitoksia ja tsemppiä peliin. Kiitos. Mikko Lepistö. Jälleen yksi kausi Kiekkovelissä alkaa olemaan taputeltuna. Kuinka sun mielestä tämä veljen kausi on tällä kaudella mennyt? No, joukkueen kausi on ollut positiivinen, että voittoja on melkein tullut voittojen perähän. Ja nyt on tavoite periaatteessa saavutettu kakkosdivarin karsinnat. Sinne päästiin ja sitten kausi huipentuu lauantaina Kurikka-peliin. Kyllä. Kuinka sun oma kausi on mennyt omasta mielestä? Kausi on mennyt aivan hyvin, että ei siinä ole mitään ongelmia ollut sillä lailla. Ihan hyvää peliä ollut ja vähän pisteitäkin välillä tullut. Joukkueen menestys on pääasia kuitenkin. Kyllä, näin se aina menee. Tuossa mainitsinkin justiin tuon kauden päätöspelin tulevana lauantaina Kurikas. Millä eväillä kyseiseen peliin? No, pelistä varmaan tulee aika mielenkiintoinen, että uskon, että on kaksi tasavahvaa joukkuetta siinä ja kyllä mä uskon, että me se viedään, että meillä ehkä kärki on pikkuisen terävempi kuin Kurikalla. Ja pelituntuma on nyt kuitenkin viime viikoltakin tässä on aivan hyvin vielä, että Kurikka ei ole vissiin pelannutkaan pariin viikkoa. Kyllä mä uskon, että me hoidetaan se aivan hyvin. Kyllä, toivotaan näin. Mitä haluaisit vielä tähän loppuun sanoa terveisiä Kiekkovelien faneille? Ei mitään. Kiitos menneestä kaudesta ja toivotaan, että muutama lähtee Kurikkaankin vielä katsomaan. Siellä on erittäin mielenkiintoinen peli tulossa. Ja ensi kaudella uudella innolla taas. Kyllä, ei mitään. Kiitos ja tsemppiä lauantain peliin. Ei mitään, kiitos.